Tämän esityksen aiheena on Suomen viides tasavallan presidentti Risto Heikki Ryti, joka eli vuosina 1889-1956. Tässä Rytin kuva presidenttinä. Kuva on otettu taas sieltä presidentti.fi edelliset presidentit sivulta ja alkuperäinen lähde on Sotamuseo Puolustusvoimat. No, ennen presidenttikautta, jos katsotaan Rytiä, niin hän syntyi Huittisissa 1889 suurtilan pojaksi. Hän menestyi opinnoissa erinomaisesti, opiskeli Helsingin yliopistossa lakitiedettä. Ja sitten kun valmistui lakitieteen puolelta, niin merkittävin työtehtävä oli oman aikansa suurliikemies Kordeliinin juristina työskenteleminen. Hän nousi jopa sitten yrityksen toimitusjohtajaksi. Ja hyvin merkittävä asia tässä Rytin taustassa on se, että hän oli paikalla, kun tämä liikemies Kordeliin murhattiin. Tämä liittyi niihin 1917 sisällissotaa edeltäneisiin levottomuuksiin. Tämä murha sai hyvin laajalti huomiota osakseen, ja tosiaan Ryti oli paikalla, kun se tapahtui. Ja tämä sitten vaikutti suuresti siihen, että hän niin kuin hänen asenteisiinsa sitten punaisia kohtaan ja sitten myöhemmin myöskin niin kuin kommunismia kohtaan. Ja Ryti myöskin vaikutti siihen sitten, että miten tämä Kordeliinin omaisuus jaettiin myöhemmin. Myöhemmin siitä kaikkein tärkein on varmaan tämä Kordeliinin säätiö, joka toimii niin kuin tieteen ja taiteen tukisäätiönä tänäkin päivänä vielä. 1919 Ryti valittiin eduskuntaa. Hän edusti edistyspuoluetta. Tämä oli tämmöinen porvaripuolue. Toimi valtiovarainministerinä kahteen otteeseen, mutta sitten siirtyi Suomen Pankin johtajaksi. Oli vain 35-vuotias silloin, kun hän sinne Suomen Pankin johtoon päätyi, eli oli hyvin nuori. Hänestä oli tulla presidentti jo vuonna 1925 vaaleissa, mutta sitten vaalien kolmannella kierroksella hän hävisi Relanderille. Eli Rytistä meinasi tulla toinen presidentti, mutta ei sitten aivan. Suuren lamakauden aikaan, kun Ryti oli siellä Suomen Pankin johtajana, niin hän kannatti tämmöistä hyvin kovaa linjaa. Keskusteltiin kovasti siitä, että pitäisikö näille velkaantuneille ihmisille, yrityksille, etenkin maanviljelijöille, pitäisikö heille niin kuin tarjota jonkunlaista apua ja helpotuksia näissä tässä velkaantumisessa, mutta Ryti oli sitä mieltä, että ei, että vasara alle vaan yritykset ja maatilat, jos ne ei pysty velkojaan maksamaan. Samaten hän myöskin vastusti tämmöistä ylimääräisten avustusten jakamista työttömille, että niin kuin Ryti oli tosiaan tämmöinen hyvin niin kuin, sanottaisiko, että oikeistolaista politiikkaa ajoi tässä suhteessa. Ja itse asiassa Rytin maine niin kuin tässä vaiheessa oli tavallisten ihmisten keskuudessa hyvin huono. Huono, että häntä ei suinkaan pidetty minä erityisen suurena tai arvostettuna poliitikkona. No, sitten tilanne muuttuu, koska kun talvisota syttyi, niin Rytistä tuli pääministeri. Eli taustalla on semmoinen, että Kajanderin hallitus olisi itse asiassa halunnut jatkaa, eli siis se hallitus, joka oli niin kuin vallassa silloin, kun talvisota syttyi, mutta katsottiin, että se ei ollut niin kuin sopiva toimimaan toisaalta niin kuin sen vuoksi, että mitkä puolueet siinä oli mukana, toisaalta sitten niin kuin henkilöiden, etenkin pääministeri Kajanderin vuoksi. Ja presidentti Kallio ja sitten sosiaalidemokraattien Väinö Tanner nosti Rytin tähän pääministerin tehtävään, että hän tuli ikään kuin siltä puoluepolitiikan ulkopuolelta ja hänet
voitiin niin kuin nostaa siihen. Ryti ei välttämättä olisi itse hirveästi hinkunut siihen tehtävään, mutta sitten katso, että kun kerran pyydetään, niin silloin on syytä ottaa tämä tehtävä vastaan tässä kovassa paikassa. Ja sitten kun presidentti Kallio oli sairas ja ei ollut täysin toimintakykyinen, ei voinut käyttää niitä presidentin laajoja valtaoikeuksia, niin sitten pääministeri käytti tätä valtaa, että Rytistä tuli hyvin vahva pääministeri. Tässä myöskin auttoi se, että sitten Ryti oli niin kuin Mannerheimin kanssa tuli hyvin toimeen ja sitten niin kuin sotilasjohto ja poliittinen johto niin kuin pystyi vetämään yhtä köyttä. Ja Ryti sitten jatkoi talvisodan jälkeen myöskin välirauhan aikaan pääministerinä. No sitten miten hänet valittiin presidentiksi, niin Kallion terveydentila oli muuttu lopulta niin huonoksi, että hänen piti erota 1940. Eli Kalliohan silloin loppuvuodesta 1940 sai halvauskohtauksen. Hänellä oli aikaisemmin ollut jo sydänvaivoja ja nyt sitten lopulta hänen oli pakko erota. Kallio itse kannatti seuraajaksen Rytiä ihan tämän jatkuvuuden takia. Eli tuolla on ensin oli ollut talvisota, sitten välirauha ja sitten uusi sodan uhka oli koko ajan päällä, niin kun Ryti oli ollut mukana tekemässä näitä päätöksiä ja tiesi sen, että mikä se tilanne on, ei ollut järkevää ottaa niin kuin ulkopuolista, joka ei ollut hoksolla siitä kaikesta, että mitä tapahtuu. Tämä oli niin kuin tämmöinen, pidettiin semmoisena järkiratkaisuna tätä Rytiä. Ja koska sotatila oli voimassa, niin ei sitten järjestetty vaaleja, vaan Ryti valittiin presidentiksi edellisten vaalien valitsijamiehillä. Eduskunta sääti poikkeuslain, että näin toimitaan. Ja syynä oli tosiaan tämä sotatila. Kuitenkaan kun Rytiä ei valittu uudelle kaudelle, vaan hänet valittiin vaan niin kuin viemään se Kallion kausi loppuun. Eli vuonna 1943 sitten hänen ensimmäinen presidenttikautensa niin kuin päättyi. Toiselle kaudelle valittiin samoilla valitsijamiehillä, eli niin vuoden 37 valitsijamiehillä, ja taaskin perusteluna oli sotatila, eli 1943han jatkosota oli käynnissä, asemasotavaihe oli menossa, niin katsottiin, että vaaleja ei voida järjestää. Tässä kuva Rytistä. Hän on täällä kuuntelemassa päämajassa Mikkelissä tilanneselostusta. Marsalkka Mannerheim on siinä hänen vieressään korkeata upseeristoa, poliittista johtoa myöskin mukana. Ja Mikkelin kaupungin museon Suursavon museokokoelmasta on tämä kuva. Löytyy finna.fistä. No, presidenttinä vuosina 1940-1944, niin Rytin kauttahan leimaa tämä toinen maailmansota. Et se on haasteena koko sen toimikauden ajan ja leimaa niin kuin hyvin vahvasti tätä hänen presidenttikauttaan. Myöskin hyvin suuri haaste oli se, että sodan aikaa iso osa vallasta keskittyi Mikkelin päämajaan. Et Mannerheim oli armeijan ylipäällikkö ja se tehtävähän oli periaatteessa, tai siis oli presidentin tehtävä, mutta presidenttihän pystyy delegoimaan sen tarvittaessa muille, ja näin oli sitten sota-aikaan tehty, eli Kallio delegoi sen, tai siirsi sen armeijan ylipäällikkyyden Mannerheimille. Ja Ryti toimi samalla tavalla, itse asiassa Ryti ei edes ottanut vastaan sitä armeijan ylipäällikkyyttä, vaan silloin 40, vaan hän ilmoitti, että kun se on kerran, Kallio on se siirtänyt sen ylipäällikkyyden, niin se niin kuin pysyy suoraan siellä Mannerheimilla. Mutta nyt sodan aikaan armeijalle tai niin kuin puolustusvoimien johdolle kertyi sitten oikeastaan enemmän valtaa ja ne teki isompia päätöksiä kuin mitä heille olisi noin niin kuin lain mukaan kuulunutkaan. Esimerkiksi vaikkapa eteneminen Itä-Karjalaan oli semmoinen, että se vaan ilmoitettiin sitten poliittiselle johdolle, että me nyt tehtiin näin, eikä siitä sitten hirveästi keskusteltu. Ryti oli mukana viemässä Suomeen Saksan rinnalle silloin välirauha-aikaan sekä pääministerinä että presidenttinä ollessaan. Ryti usko
sitten siinä vaiheessa, kun tuli tieto siitä, että Saksa hyökkää Neuvostoliittoon, ne yritti uskoa hyvin vahvasti siihen, että Saksa voittaa sen sodan. Lisäksi sitten tietysti mukana on ihan sitä, että kun Neuvostoliiton uhka koettiin niin suureksi, ja mitä se tietysti olikin silloin välirauha-aikaa, jostakin piti saada apua. Kun länsiliittoutuneet oli pois pelistä, niiltä ei voitu saada minkäänlaista apua, niin sitten Saksa oli oikeastaan niin kuin se ainoa vaihtoehto. Ruotsikin oli, tai Ruotsin kanssa siitä yhteistyöstä ei olisi tullut mitään, tai Ruotsi ei olisi ollut riittävän vahva tukemaan Suomea, vaikka olisi halunnutkin. Ja näin sitten päädyttiin Saksan rinnalle lopulta. Mutta että mukana on myöskin ihan puhtaasti sitä rytin uskoa siihen, että Saksa lyö Neuvostoliiton. Tosin kylläkin rytin sitten itse asiassa toivo, että se koko toisen maailmansodan lopputulos olisi semmoinen, että ensin Saksa lyö Neuvostoliiton, mutta sitten sen jälkeen länsiliittoutuneet lyö Saksan ja Suomi voi niin kuin tehdä rauhan sitten länsiliittoutuneiden kanssa ja sitten sen, mikä sinne Neuvostoliiton tilalle nyt mahdollisesti nouseekaan, niin sen valtion kanssa liittoutuneiden tukemana. Mutta no näin ei sitten käynyt. 1943, kun pidettiin tai valittiin uusi presidentti, se Kallion kausi päättyi, niin Rytin jatko ei välttämättä hirveän mielellään, mutta oli sitä mieltä, että se on hänen velvollisuutensa, että kun hän on kerran ollut johtamassa Suomea sotaan, jatkosotaan, niin sitten hänen tehtävänsä on myöskin johtaa Suomi pois siitä sodasta. Ja eikä siellä nyt niin hirveästi niitä potentiaalisia vaihtoehtoja olisi ollutkaan, että Rytin oli aika lailla luonteva ja looginen valinta tähän. Sitten 44 viimeistään, kun Saksan tilanne oli tämä osoittautui, että se Saksan tilanne oli huono ja että Saksa todennäköisesti häviää sen sodan, niin Rytin oli mukana avaamassa näitä rauhanneuvotteluita Neuvostoliiton kanssa ja liittoutuneiden kanssa, mutta nämä nyt ei sitten oikein ottanut tulta, että Neuvostoliiton vaatimukset oli niin suuret käytännössä, ne vaati ehdotonta antautumista. Ja liittoutuneet oli sitten samoilla linjoilla, liittoutuneet ilmoitti, että he ei tee erillisrauhaa, vaan että kun Neuvostoliiton kanssa soditte, niin Neuvostoliiton kanssa teette sen rauhan ja sitten me hyväksytään vaan se. Eli nämä sitten kariutui. Sitten kesällä 1944 vetäytymisvaiheen aikaan, kun näytti siltä, että Suomen puolustus saattaa murtua ja että Neuvostoliitto mahdollisesti voi jopa miehittää Suomen, niin tässä tilanteessa sitten Ryti solmi henkilökohtaisesti tämmöisen liittolaissopimuksen Saksan kanssa. Eli jatkosodan aikaahan tai ennen jatkosotaa Suomi ja Saksa ei tehnyt tämmöistä virallista liittosopimusta, mutta sitten kesällä 44 Ryti myöntyi tähän. Saksa oli toivonut, vaatinut tämmöisen allekirjoittamista jo aikaisemmin, mutta nyt sitten tässä epätoivossa tilanteessa siihen suostuttiin. Mutta suomalaiset oli niin kuin omasta mielestään ovelia ja se Ryti allekirjoitti sen ja ilmoitti siinä sopimuksessa, että niin kauan kuin hän on presidenttinä, niin Suomi ei tee erillisrauhaa Neuvostoliiton kanssa. Saksalaiset kyllä ymmärsi sen sanamuodon ja hoksasi, mitä se tarkoittaa, mutta sitten eivät ruvennut saivartelemaan siinä tilanteessa. Ja hyväksyvät omalta osaltaan sen sopimuksen. Tämän sopimuksen ansiosta sitten Suomeen tuli ruokaelintarvikkeita ja sotilasapua. Muutamia sotilasosastoja, joista merkittävimpänä varmaan tämä lento-osasto Kuulmai. Ja sitten uusia aseita, esimerkiksi panssarintorjunta-aseita ja hävittäjiä ja muuta. No sitten kun se Neuvostoliiton suurhyökkäys oli torjuttu ja tämä välitön miehitysuhka oli poistunut, Puna-armeija vähensi joukkojaan Suomen vastaisella rintamalla ja siirsi niitä Saksan suuntaan. Ryti erosi ja sitten seuraavaksi presidentiksi valittu Mannerheim pystyi aloittamaan rauhanneuvottelut Neuvostoliiton kanssa. Eli tällä tavalla ikään kuin Suomi ei rikkonut sitä Saksan kanssa tehtyä sopimusta, koska siinä oli sanottu, että niin kauan kuin Ryti on presidenttinä, niin tätä rauhanneuvotteluja ei aloiteta, mutta nyt sitten kun Ryti ei enää ollut presidenttinä, niin sitten ne voitiin aloittaa. Tässä on kuva kesältä 1942. Adolf Hitler ja Risto Ryti seurueineen on kävelemässä. Ja
Tämä on tuolta Mäntsälän museotoimen valokuvakokoelmasta. Ja kuva liittyy Mannerheimin syntymäpäiviin vuonna 1942. Hitler kävi silloin täällä Suomessa ja tämmöisellä virallisella vierailulla, tosin etukäteen siitä hirveästi ilmoittelematta, ja tapasi sitten Suomen korkeinta poliittista ja sotilasjohtoa. Mäntsälän metsämuseon valokuvakokoelmasta Reijo Rantanen on ottanut tämän kuvan. Ja finna.fi:stä löytyy netistä. Presidenttikauden jälkeen Ryti sitten siirtyi takaisin Suomen Pankin johtoon, eli siihen tehtävään, josta hän oli pääministeriksi tullut silloin 1939. Mutta sitten rauhan tultua vuoden 1945 lopussa alkoi sotasyyllisyysoikeudenkäynnit. Ja Ryti oli sitten pääsyytettynä näissä. Eli Rytiä ja muuta poliittista johtoa syytettiin esimerkiksi laittomasta tai sodan aloittamisesta Neuvostoliittoa vastaan. Ryti oli pääsyytetty tietysti, kun hän oli johtanut Suomeen, ja hän saikin sitten pisimmän tuomio, eli 10 vuotta vankeutta. Vankilassaolo aikanaan hän sitten joutui sairaalaan 1948, oli sitten siellä sairaalassa, ja Paasikivi armahti hänet sitten keväällä 1949. Tässä vaiheessa sillä armahduksella ei käytännössä muuttanut niin hirveän paljon, että kun Ryti oli jo sairaalahoidossa siinä vaiheessa, mutta kuitenkin tietysti niin kuin henkisesti ja tämmöisenä symbolisena eleenä, niin se oli hyvin merkittävä se armahdus. Ryti vetäytyi julkisesta elämästä, hän oli hyvin vakavasti sairas ja kuoli sitten vuonna 1956 sairaana miehenä. Tämmöisiä suuria tapahtumia hänen poliittisen uransa aikana oli tietysti itsenäistyminen. Ryti kannatti itsenäistymistä, sitähän keskusteltiin silloin, mikä meille tietysti tuntuu tänä päivänä ehkä vähän omituiselta, että Suomessa poliittiset päättäjät keskusteli siitä, että itsenäistytäänkö vai ei, mutta kuitenkin, ja Ryti kannatti ehdottomasti itsenäistymistä. Ja sisällissodan aikaan hän oli hyvin jyrkkä punaisten vastustaja, aika lailla niin kuin niistä Kordellinin murhasta johtuen, että tosiaan kun hän oli ollut todistamassa sitä ja oli ollut jopa niin kuin itsekin siinä vähän niin kuin sillä ja kintalla, että ammutaanko hänetkin, niin tämä sitten tietysti vaikutti näihin hänen jyrkkiin asenteisiinsa. Valtiomuotokiistassa Ryti oli ehdottomasti tasavaltalainen. Lamakaudella hän tosiaan kannatti tämmöistä hyvin tiukkaa talouspolitiikkaa. Ylipäänsä Ryti vaikutti Suomen talouspolitiikkaan silloin itsenäistymisen jälkeen tosi paljon, mutta niin kuin, että just sitten lamakauden aikaan hän profiloitui niin kuin tämmöisenä tarkan markan miehenä ja tiukkana talousmiehenä. Ja niin kuin sanottu, niin ei silloin ennen sotaa välttämättä ollut hirveän hyvässä maineessa eikä suuressa arvossa. Lapuan liikettä Rytin asenne oli hyvin tyypillinen tuo ajan porvareille tai tämmöiselle porvarilliselle poliitikolle. Eli hän kyllä vastusti näitä kommunisteja tiukastikin, mutta toisaalta sitten myöskin vaati sitä lain noudattamista. Eli Rytikään ei hyväksynyt näitä Lapuan liikkeen laittomuuksia. Ja tämmöinen radikaali toiminta sitten vieraannutti hänet sitä Lapuan liikkeestä. Sotien aikaan ensin talvisodassa oli pääministeri, jatkosodassa presidentti, hyvin tärkeässä keskeisessä roolissa, vaikka niin kuin sanottu, niin Mikkelin päämaja teki paljon näitä päätöksiä, mutta siitä huolimatta niin ei Ryti mikään lapane ollut ja sätkynukke, vaan että kyllähän niin kuin siihen toimintaan ja päätöksiin myöskin oli vaikuttamassa. Ja sotasyyllisyysoikeuden käynnissä oli tämmöinen pääsyytetty hyvin näkyvässä roolissa siinä. No, Rytin merkitystä, jos tarkastellaan, niin ei missään nimessä saa unohtaa sitä Kordellini-säätiötä. Se, että miten se rahoittaa ja on rahoittanut suomalaista tiede- ja taidemaailmaa, niin se on hyvin merkittävä. Ja Ryti tosiaan vaikutti siihen sen perustamiseen silloin Kordellinin murhan jälkeen
huomattava osa näistä Cordellinin varoista ohjattiin siihen säätiöön. Ja kuten jo sanottu, niin tosiaan vaikutti hyvin merkittävästi niin Suomen alkuvuosien talouspolitiikkaan, että hän oli niin kuin luomassa sitä Suomen talouspolitiikan pohjaa. Kykeni luotsaamaan Suomen talvisodan rauhaan. Tämä ei missään nimessä ollut itsestään selvää, että ensinnäkin se, että niin kuin Rytin hallitus piti koko ajan auki väylän sinne Neuvostoliittoon, että niin kuin ilmasi sen, että siitä rauhasta ollaan valmiita neuvottelemaan, huolimatta siitä, että silloin talvisodan alkuvaiheessa tai sanotaanko, että välivaiheessa, puolivälissä näytti siltä, että tässä saatetaan vaikka jollain tavalla pärjätäkin, niin kuitenkin Ryti pystyi pitämään päänsä kylmänä ja hänen hallituksensa haki koko ajan sitä neuvottelua. Ja sitten kun Neuvostoliitolle sopii, niin sitten ne neuvottelut aloitettiin. Ja vaikka ne rauhanehdot oli hyvin ankarat ja hyvin katkerat ja niistä keskusteltiin paljon, niin siitä huolimatta Rytin arvovalta riitti siihen, että eduskunta hyväksyi ne. Muun muassa minun yksi sukulainen oli äänestämässä sitä rauhantekoa vastaan ja samaten sitten Urho Kekkonen, joka ei ole tämä minun sukulainen. Mutta kuitenkin, että Rytin arvovalta riitti siihen, että tämä rauha hyväksytään. Oli viemässä Suomeen Saksan rinnalle jatkosodassa. Se, että miksi näin tapahtui, johtui, niin kuin sanottu, niin tosiaan sitä, että Ryti uskoi siihen, että Saksa voittaa. Lisäksi tosiaan se, että muitakaan liittolaisia ei ole ollut tarjolla. Ja tämä on sitten jokaisen tulkintakysymys, että oliko se nyt oikea vai väärä päätös, hyvin tehty vai väärin tehty. Kuitenkin pitää muistaa se, että Ryti myöskin oli tai pyrki saamaan Suomen ulos jatkosodasta, eli ei niin kuin jääräpäisesti sitoutunut siihen Saksaan, vaan sitten kun huomattiin, että tässä voi käydä huonosti, niin etittiin myöskin niitä ulospääsykeinoja. Tämä Saksan kanssa tehty sopimus oli kyllä hyvin huomattava teko, että siinä Ryti itsekin tiesi, että hän niin kuin uhraa itsensä ja sotkee tai ryvettää itsensä liittoutumalla Saksan kanssa, mutta katsottiin, että muuta vaihtoehtoa ei oikein ole. Ja sitten tämä sotasyyllisyysoikeuden käynnissä saatu tuomio on niin kuin symbolisesti hyvin merkittävä, että vaikka monet suomalaiset niin kuin kyseenalaisti sen Suomen politiikan ja ei niin kuin läheskään kaikki pitänyt sitä oikeana, niin siitä huolimatta se, että nämä sotasyyllisyysoikeudenkäynnit käytiin niin kuin taannehtivan lainsäädännön mukaan, niin se sitten herätti suuttumusta ja ärtymystä ja ikään kuin tietyllä tavalla pelasi Neuvostoliittoa vastaan, että kun niissä sotasyllisyysoikeuden käynnissä ei saanut mainita talvisodasta yhtään mitään, siinä puhuttiin vain jatkosodasta, niin aika moni suomalainen kysyi, että no entä se talvisota, että kuka sen talvisodan aloittikaan, että miksi niin kuin siitä ei käydä keskustelua. Ja tietyllä tavalla niin kuin Neuvostoliitto sitten ampui itteensä jalkaan, että vaikka ne sai niin kuin tämmöisen hyvin merkittävän uhrin tai päänahan, eli Suomen entisen presidentin tuomittua, niin siitä huolimatta se sitten herätti ärtymystä suomalaisissa ja niin kuin, ei suinkaan edistänyt niitä Neuvostoliiton tavoitteita. Näin. Mutta esityksen lähteenä oli taas kansallisbiografian Risto Ryti elämäkerta ja Wikipedia-artikkeli ja sitten sekä Risto Rytistä että sotasyyllisyysoikeuden käynneistä. Mutta tässäpä tämä.